Remo täällä ja matkassa mestaruuteen on tultu siihen pisteeseen, että kakkosdivaria aloitetaan tässä videossa kahdella aikalla pelillä. Tässä on maailmantilasto tällä hetkellä. Muistelen joskus NHL 14 huippuaikoja, niin ykkösdivarista taisi olla. Olisiko se PS4 semmoset, ei kun PS3 semmoset 7000 tyyppiä muistaakseni. Se meni lopulta siihen, että ykkösdivarissa oli silloin enemmän porukkaa kuin kakkosdivarissa esim. Koska no äijät vaan kasaantui loppujen lopuksi ne ykköseen sitten, mutta toistaiseksi niin täältä kun katsotaan, niin tiimissä ei ole vieläkään muutoksia, en ole tehnyt mitään hankintoja, koska jos nyt puhutaan tämän tiimitilasta tällä hetkellä, siis totta kai, tää video tulee ulos tosi kauan aikaa myöhemmin siitä, kun tää on nauhoitettu, mutta joka tapauksessa, niin jos mä mietin vaikka, että mä halusin ostaa jonkun raitin laiturin, niin mä mietin, että kenet mä näistä voisin mukaan pudottaa pois. Tai sitten leftin laiturit, niin sitten täällä on jopa liikaa vaihtoehtoja. Mä voisin periaatteessa pudottaa Skinner ja Puljootin pois omasta mielestä. Sentteriosastolla niin voisin pudottaa kenet tahansa näistä kolmesta alemmasta pois, mutta ei kato osaa päättää sinällänsä, että mulla on tällä hetkellä 91 draftilappua kasassa, mikä tarkoittaa sitä, että kohta kämppeli vaihtuu tuonne Grossmanniin joka tapauksessa. Ja sitten se toinen investointihan voisi siihen mennä, että ostaa joku paremman maalivahdin, niin kuin Bisoppi on tällä hetkellä 15 tonnia, Rinne on 30 tonnia. No niin, molemmat niistä nyt kyllä imuttaa jonkun verran, mutta voishan niihin statseihin nyt sen verran luottaa, että lähtökohtaisesti niiden pitäisi olla parempia maalivahteja. Mut joka tapauksessa niin mä lähden tunkeen tähän kakkosdivariin, katsotaan millaiset on meiningit. On ollut nihkeetä vähän tässä viime aikoina, koska kun läpiajoista ei ole mennyt, niin sitten ei ole mennyt oikeastaan pelitkään tuubiin. Netti vähän heittelee. Mennään pelaamaan, vaikka on kyllä hirveä putki mulla ollut viime aikoina tossa, että kaikki tyypit, joille mä oon hävinnyt, niin tuntuu, että siis jos ne on suomalaisia, niin ne laittaa pelin jälkeen viestiä, että GG, mulle vähän pomppi, nyt kävi näin tai tämmöstä. Niin ja sitten jos mä pelaan jenkeä vastaan, niin tulee rage-viestejä. Joo, solid niili siellä, niin aloitus lähtee tosta. Ai se oli Lee. Mikä ihme Lee? Maalille, noin, ekalla minuutilla jätkä lähtee. Lähde, ei oo totta! Mitä sä teet? Kello kuuluu siellä, No voihan. Tää on nyt sen verran itsevarma, että tästä tulee kohta maali. Noniin. Vain Uberskilli äijä voisi jäädä tässä tilanteessa. Pylys! En kestä tätä. Joo, botit päälle vaan, kimppuu vaan. Siellä en vedä. Tosta vedän 2-0! Oi! Ihan väsynyttä porukkaa oli kentällä. Miksi mä en vedä tosta? No en minä tiedä, kun rystyveivit ei vaan toimi jotenkin enää. En tajua. Siksi tää homma kusee pahasti. Täällä on kaikki Pittsburghin logot ja painat, jotka ei oo tarvinnut niitä vaiheella. Talvot en syötä kolme jätkää ympärillä. Se olisi ollut käytännössä itsetuhoinen teko kerta kaikkiaan. Huono pelaaminen tossa. Pylys oli noin lähellä! Inhottavaa! Mä oon kerran se onnistunut tekemään vasta tähän mennessä. Hei. Maalille, noin! Ribaan taktik... No. Mikä katastrofi! En minä tai mitä ihmettä tossakin tapahtuu taas. No niin, tästä tulee kohta... Maali. Jahahahaha, kamppasit siitä. Mike boksi. No niin, siitä nyt vaan, ja ei. Erä loppu siihen. On kyllä tiukkaa. 2-0 kuitenkin, mutta katko näitä paikkoja. No vaan vetelee ja jätkä pyörii, näin se menee. Sillä joku Cam Neely, mistäköhän lienee saanut, joku paketti tai jotain. Talbot ottaa vielä. Talbot on biisti, ole biisti, olethan? Ei oo totta! Joo, tää on kyllä tällä hetkellä semmoista mankelimeininkiä. Mä vaan sääntäilin puolelta toiselle täällä. Fart, aha. Noin kun tätä voitetaan. Aloitukset tätä vastaan. Joo, se kerran! Miten ei rysty veivit mee? Nykvist, hyi. Vedä vaan maalille. Ja se on ribaan taktiikka. Oh shit. Mites nuo puolustaa? En tiedä. Tää on joku hämäys. Aha, Talbot. Yes. Ei oo totta, mikä fartti. Se ei ottanut.
ottanut sitä haltuun, siis ei tullut karvaa sieltä. Nyt tunnen tänne, tällä hetkellä kyllä lamaannusta. Ja ei, tuus nyt sieltä. Ai mitä? Mulla jäähy. Laitaan sitomisesta. Jes. Vähän kääntynyt tuo hyökkäys oli aika. Paljon vetoja. No en mä siis. Mä lamaan ihan täysin. Mä en varmaan kertaakaan painon R1:stä sen jälkeen, kun tuli se tasoitus tommosella ihan brutaalilla tavalla. Jes. Hei! No jäähy sentään kampista tosta, siis toinen jäähy. Ottaisko aika lisää? Ei, mä jäädyn tässä ylivoimassa. Mä en tee maalia. Sinne meni 5-3. YV. Mä oon aivan mankelissa, paitsi jos nyt tulis aikkeel sieltä, niin... Se sai mut kiinni. Joo, kyllä. Lisää jäähyjä. 8.34. Nyt vois kyllä, joo. Otetaan aika lisää. Tässä kohtaa. Kyllä se selostaminen on vaikeeta turhautuneena, siis oikeesti. Tää on ihan hirveetä. Joo, ei pompi nyt tällä hetkellä. Jos tästä ei tuu, niin... Ei tule! Ei vaan millään! Joo! Ei oo totta! Ei me hei. Joo! Herra teki vastaavasta kyllä voittomaalin tässä pelissä. Ja sieltä se tuli, näin on! Ei oo totta! Tarvin lääkkeitä kohta. Ja sieltä 8.6 sekuntia ennen loppua. Oikeus voittaa. Herra Jumala sentään tää paskoota. Hei, se tekee tästä maalin vielä. Noin. Muutama sekunti, se on maali. Se on maali! Ai 1.4. Ai, no melkein sai siitä maali vielä. Kyllä. Hei, se olisi ansainnut sen. Se on vienyt tätä koko peliä alusta loppuun. Mulla on tasan 3 paikkaa ollut, eikä ne väkään ollut paikkoja. Niistäkin on tullut maalit, eikö niin? Eikö niin, kun katsotaan statsit? Eikö niin? Hei, mutta on kakkosdivari, niin yhdestä pisteestä aina hyötyä, koska tämän jälkeen mä hävin kuitenkin ne kaikki pelit ja putoon 3. Ja ei hei! Jätkä tekee kohta maalin ja ei mene rystyveivi vieläkään! Mä en taju, mitä se meni edes sen kerran 8.56 sekuntien loppua, koska siis se piti olla ihan lähtökohtaisesti aivan mahdotonta, että... Näin! Piina oli taas puolustuksessa. Miten mun Gaborik voi olla tähdistössä, vaikka se oli siis... Ei sen pelisuoritukset kyllä sen arvossa ollut. Nyt se on ohi. Okei. Okay. Jatketaanpa sitten. Oi, jos haluat tietää, missä olin tämän ajan, niin... Olin tuossa muutaman metrin päässä murskaamassa omia ranneluitani sekä viiltelemässä. Ja näin, kun 2 litraa olen nyt menettänyt tätä nestemäistä tukikudostani, niin on varmaan parempi olo sitten pelissäkin. Ainakin en tunne tällä hetkellä oikein mitään, niin siksi varmaan kannattaa mennäkin pelaamaan. Kukas saa seuraavaksi antaa mulle turpakäräjät täältä semmoinen kuin... No, ruotsalainen, mikäs sen parempaa? Sitähän tässä mainostetaan aina EA:n toimesta, niin kuin on itse sanonut, että jos nyt joku miettii siellä, että miksi sä rakeet siellä, kun eikö videopelien pelaaminen pitäisi olla niinku hauskaa? No, kyllä jotkut videopelit on tehty silleen, mutta EA Sportsin urheilupelit eivät. Nämä EA Sportsin urheilupelit perustuvat kilpailullisuuteen, ja niin kuin Rämmerikin on sanonut, niin sen pohjalta se tulee se hauskuus siitä kilpailullisuudesta ja voittamisesta. Kyllä, olen tässä sinällänsä samaa mieltä, että onhan se hauskaa voittaa. Se on kyllä hauskaa, mutta kuinka vaista se häviäminen on sitten, niin...
Mitä? Aha, ei tullut rankkaria sentään. Mm-hmm. Mut joo, kyllä tääkin jätkäni on pahempi, jollei pahempi. No niin, tää on kyllä varma tappio tämä matsi. Mene sisään. Ei herranen aika sentään. Voisiko se olla niin? Voisiko se olla niin, että nopeus ei enää ylemmissä divisioonissa toimi? Onko tämä karu totuus kaikesta? Kyllä. You mad, son. Kakkosdivari on liian kova. Ei oo voimia. Mä oon loppu. Siis niinku mä en jaksa puolustaa kunnolla. Niin, tsemppiä. Semmoista iloisuutta ääneen nyt vaan tässä. Ei kun 2-0 jo. Toivoisin, että pystyisin antamaan edes jonkunlaisen kovan vastuksen tässä. Ei se mee. Mut muistakaa siis, että matka mestaruuteen sarja jatkuu niinku seuraavalla osalla vasta sitten, kun mä todellakin olen vähintään, no, 4 tai 3 pisteen päässä divisioonan noususta. Siis joka tapauksessa, vaikka mä nyt kusisin tän koko kauden, niin mä hinkkaan tätä sitten jatkossakin niinku siihen mennessä, kunnes mä oon siinä pisteessä, vaikka näistä 2 pelistä nyt tuleekin tappio tässä. Mun pitää kyllä oikeesti siis jotenkin, niinku siis tää jätkä vaan saa yhä vaan enemmän ja enemmän itseluottamusta noista maaleista ja siis tuntuu, että siis ei tää oo mitään tunnetta siitä, että pomppii, kun siis jätkät on vaan parempia yksinkertaisesti, mutta silti. Tää on jo toinen erätauko, okei, se olikin. Luulin, että oli eka erän jälkeen, mutta en usko, että ekassa erässä edes pystyy saamaan 8 minuuttia hyökkäys. Oli aika. Miten se tolleen saa mut kiinni taklaamalla? Mä en tiedä tota jippoa. Katsotaas, jos nyt ei. No tuli sitten. Siis mä olin sitä mieltä, että tila oli niin paljon, että jos nyt ei tuu rystyveiviä, niin tässä on nyt jotain häikkää tässä pelissä. Et maalivahdit on korjattu niinku silleen, että niille ei vaan mene enää läpi ajoista mikään sisään tai jotain. Aha, luongohan otti. No, mikä siinä? Itsestäänselvyys. No jes, suusaa. Mä tiedän mitä mä enää sanoisin tässä. Sanoiko teurastettavatkaan yleensä mitään silloin kun niillä on pääpöylö kyllä? Ei sitten. Voidaan sitten heittää haaveet siitä tän matkan päättymisestä. Jos mä meen, ja kun mä meen kattoo näitten statsit ja sitten ne yhä rämpii nää jätkät jossain kakkosdivarissa, niin siitähän sitten hauskaa tulee. Sitä oli ihan täysjyräys. Siis ei mitään muuta. Okei, tässä oli se ensimmäinen, kelle mä hävisin. 70-16-7. Divisiona 1. Ja silloin liigamestaruus. Okei, eli toi luo vielä toivoa. Tuo ei vielä tuhoa kaikkea. Tuossa. 54-13-2. Nykyinen divisiona 2. Nykyinen kausi 10. Eli tää jätkä, millä mä hävisin 5-1, niin ei pystynyt edes ekalla kaudella nousemaan ykkösdivariin. No, kaipaamme sitten tahkoon tätä kakkosta niin kauan kuin mulla on tässä sitten, että vähintään sanotaan 3 peliä jäljellä ja tässä on mulla 11 pistettä. Tai 12 pistettä. Joten tästä alkaa kyntäminen. Osassa 18 nähdään, että kuinka kauan se kyntäminen sitten kestää, että siinä pisteessä ollaan, että voi alkaa taas nauhoittaa näitä pelejä.